Yes! Tuli ohi! Valmis! Alkaa siellä vaan niinku loppuun se innostus kuvaa, kun ei oikein saa ikinä sitä actionia niin paljon. Tämmöisessä mielessä tässä on ehkä siistimpi kuva. Peli alkoi! Varo takana! Mitä? Tuo sumaa! Peli ohi! Peli ohi! Päähän kylkeen! Päätörre! Ei ne siis tullu sillä, että
Ne vo, niinku varmaan sillai. Mä oon joku kuitenkin 1.2 yli. Joo. Mikko yritti kommareppi kulman takaa, mutta se sai toisen noista. Appu mua jalkaan. En mäkään tiedä osuit sen muuhun tos, mut parempi vaan ottaa ku. Ammut sen niinku mua reiteen. En mä usko. No vissiin Jere. No niin joo. Valmis! Valmis! Jari alkaa! Mikko! Onni on tuolla! Jossain tuolla! Monta niitä on siellä? Niko, kaikki on pudonnut! Peli ohi!
En tiedä osuko. Osuma! Peli ohi! Peli ohi! Tasa peli. Mitä sä et just sanoa, mutta tossa. Mulla on just tuli päästä. Joo. Ai vittu mun kylki.